Remo täällä ja me ollaan tultu siihen legendaariseen pisteeseen, kun paketoidaan kokoelmakatsaussarja NHL 16 osalta, kun katsastetaan viimeinen kokoelma Washington Capitals 30-30. Tätä on vuotettu. Lisäksi tässä videossa on nämä kaksi vielä ja näistä vielä lisäpaketit tähän, mutta Washingtonista 10 pakettia. Tää tuli se Puntilalta tuolta noin lainatuksi tämä tästä. Ja tää on, kuten nyt tässä todettiin, täällä oli Washington, Pittsburgh ja Chicago. Ne oli ylivoimaisesti kalleimmat. Ne pääs lähelle milliä, niin kuin Washingtonkin. Tällä hetkellä 950 tonnia. Mutta mitä tää pitää täsmällisesti ottaen sisällään? No, eipä enempää eikä vähempää kuin kalleimman tähän mennessä, niin kuin, siis kalleimman normikortti, mikä tästä hutista löytyy, eli Alexander Ovechkin, viimeisen myynti 827,600, varmaan tässäkin vaiheessa vielä noin 800 veikkaisi. Niklas Backström, vähän aliarvioitu sentteri, mutta tää sai kyllä vähän turhan kovia boosteja tonne taklausosastolle esimerkiksi. On tääkin joku 70 reilut vielä tälläkin hetkellä. Oikeassa laajassa Ocean Sochi. Tää nyt ei paljon enää maksa, mutta silti yli 86. Siis 5. Ja vielä täällä pakistossa John Carson. 88 Carsoni, mutta Carson ihan huono näistä 88 pakeista, mutta silti. Ja sitten vielä Holtby. 89 kokonaisuus maalivahti. Elikkä samaa luokkaa kuin niinku esim. Rinne, Rask ja Bobrovski. Lisäksi Washingtonilla on pitkä seurahistoria. Täältä löytyy tämmösiä jänskiä-paitoja. Nää on Washington omaa ihan hienon näköisiäkin paitoja. Nää nyt ei tietenkään mun mielestä nämä normipaidat on niin ihmeellistä. Tämä klassinen ulkoilmapaidat kaikki ne päivinä. Ihan jees. Kuznetsov. Mietin, että kuinka kova tää tulee olemaan sitten seuraavassa NRissä. Sitten täällä on Jack Sill, huonoin rare, kaikista NHL-joukkueista päivitetty vapaista pelaajista, siis 71 kokonaisuus legitisti, huhhuh. Sen lisäksi tänne oli vielä tää Ryan Stanton päivitetty jälkikäteen, ja se huononsi aika paljon tän kokoelman rareen korttien keskiarvot, muuten se olisi aika hyvä, mutta menkö siinä. Alsnerikin vielä niin tullut aika paljon alas, tähän on 86 legitisti, että -4 siihen, että täältä löytyy paljon tämmösiä ihmehasardeja. Niinku Alsner -4 suhteessa huti ulkopuoliseen ja Silli +7, mutta se johtuu sitten, että menee vähän eri lailla, no. Siinä on oma semmonen funktionsa. Okei. Nää kaikki vikat kokoelmat osu tolle päivämäärälle 29. marraskuuta. Elikkä vielä on se viimeinen mahdollisuus saada Movembereita. Ei voi käydä kauppaa meiningeillä kokoelmaan. Yhteensä 950 tonnia. Siis oli tuolla ajan hetkellä. Tuossa oli noiden kaikkien kaverin pelaajien hinnat. Hintalaatusuhde 80 tonnia per paketti. Semmonen hintalaatusuhde, niin pitäisi kyllä tullakin pikkuhiljaa jotain. Mutta meillä on se 10 pakettia tässä. Ja nyt me tehdään silleen, että mennään avaa tästä se 10 pakettia. Katsotaan, että mitä sieltä tulee. Sen jälkeen on ne kaksi vielä tästä. Mustas All Starsis ja vihreästä All Starsis. Nää on niinku untradeballina mulla 5 ja 6 kautta 7 näistä. Katsotaan ne sitten sen jälkeen, kun ollaan noin Washingtonin paketit avattu. Oho, on vähän haikee fiilis. On näitä niin paljon avattu jo tässä. 242 kappaletta jo. Eihän siinä ole paljon paskaakaan. Yksi Movi Nashi tullut tässä ja joitain paskoja 88 ja pari muuta paskaa Movia. Että eihän tässä nyt ois voinut huonomminkin mennä. 95% paketeista avatun loput tässä videossa avataan. Aloitetaan 1, 2, 3, 4, 5 puolivälistä. Viimeistä viedään. Girardi, Richard Panik. Perusmeiningeillä lähtee. Oho, 2 tonnia peräti. Ei huono. Ja yksi Columbuksen paitakin. Vielä tässä vaiheessa, vielä niitä vähän tulee jo sinne kokoelmaan. Ja sitten tietysti EA julkaisee niitä ilmaispaketteja, tai siis niitä lahjapaketteja aina silloin tällöin. Ne on myöskin mukavia, niistä saa sitten myöskin jotain, jos näistä viimeisistä paketeista ei sitä hyvää pelaajaa ehkä vielä untradeabolina rapsahda. Moveja tietysti voisi toivoa. Viimeiset mahdollisuudet mulla niin.
Huberdeo. Enpäs tiedä onko, mutta varmaan on. Onhan tuo. Filin hieno paita. Ei muuta tästä paketista. Tää menee tämmöiseksi loppuun kohden, mutta mehän kaikki jo tiedettiin se. Kolmas. Eli tän jälkeen. Enää 9 alle 10. Justin Fontaine. Siis tästä tuli vaan tämmönen yksi iso sopimus. Eiku on tossa maalivahti plus 5, senkin voi kyllä ottaa huvikseen. Kattokas, kun tän jälkeen pääsee suunnittelemaan sitä Wager-tiimiä, mutta mä en sitten tiedä siitä. Teenkö siitä edes sarjaa ollenkaan, mutta ainakin teambuildin teen, jos en muuta. Se pitää olla taas semmonen biistitiimi, niinku viime vuonnakin, kyllä te tiedätte. Muistakaa siitä. Se oli aika... Mut nyt siitä on vähän opittu jo. Tuutte sit näkee. Zarov, darling. Ei täältäkään mitään ihmeellistä vielä, ja toi paitakin oli jo tuolla. Nyt on viimeisiä mahdollisuuksia ottaa näitä, niin otetaan tosta vaikka tommosia mukaan ihan huvikseen, koska nää on näitä ihan viimeisiä paketteja, niin... se meni se bonari johonkin. En tiedä minne, mutta mä kaivan sen sitten hetkisen kuluttua. Ei täältäkään. Siellä on joku losin äijä, jolla on 85 luistelu, mutta... No joo. Tori Mitchell, 60 aloitussentteri. Mahtavaa. Ei oikeesti. Huijasi. Mutta senkin te varmaan tiesitte jo. Paketit ne vaan vähenee. Puolesvälis Washingtoniin. Siis tässä on enää 7 kokoelmapakettia. Siis tää on niin järkyttävää. Ne loppuu. Tämä sarjakin loppuu. Nick Leddy on 85 pakki. Oho. Ei ollutkaan. 80 kunto tietysti aina hirvittää, mutta... No, kattelos. Jos se jonkin teambuildi vaikka tunkis, mutta... Siis niinku miettis, että olisi Ledistäkin tullut Movember, niin sitten sen olisi ostanut ja pistänyt vaikka jonkun Doggy Hamiltonin tai John Klingbergin kanssa samaan pariin. Se olisi varmaan ollut optimaalista silloin. Ja näin. Pakettiin numero 249. Eipä sieltäkään tule sitä viimeistä niittiä. Mike Weber. Ja seuraava paketti on siis numero 250. Kyllä. Siihen pisteeseen on tultu. Mä muistan viime vuonna sen vikan kokoelmapaketin kanssa, kun Bure oli tullut jo kauan sitten, mutta sitten viimeisestä kahdesta paketista tuli Doug Gilmore ja David Krejci. Niistä kahdesta viimeisestä kokoelmapaketista. Ehkä ne on nyt ne pelipaita. Pitää vaan osua sille oikealle kohdalle, kun avaa näitä paketteja, että sieltä voisi tulla jotain. Se on vaan se randomizing-hakukone, mikä sieltä arpoo ne pelaajat niihin paketteihin. Sillä avaushetkellä. Ei siinä ole muusta kyse. 250. Heip. On se sentään hetkinen. Tuollahan on hyvä. Ei ollut, se oli joku pakki. Mä katsoin, siellä oli ensin puolustus 85, taklannen 87. Oh, mikä se kun metodi? Hei, kattokas. Tuli sieltä yksi viimeinen untradable. All-star-paita. Tuleeko jompikumpi niistä nyt muuten täyteen? Saas nähdä. Tuleeko sinne yksi paketti lisää? Ihan kuin niinku mystisesti. Elikkä nyt siellä pitäisi olla 1-2. Siellä pitäisi olla 2 pakettia. Jos siellä on tämän jälkeen 3, niin sitten tapahtuu jotain jännää tossa välissä. Katotaas. On! Untradeableina tuli kokoelma valmiiksi. Ihan käsittämätöntä. Aivan järkyttävää. Eli nyt siellä on 3 sitten ja se tuli suoraan siitä paitakokoelmasta. Se kerran taas. Tampan Areena, 500 bonari. No joo, 1400 viimeisin myynti. No tarinoita ei kyllä paljon tullut. Kyllä huomaa, että ne on harvinaisia. Muistaa, että heti alus Arizonan kokoelmasta. Kansainvälinen areena. Mutta ei se ole mitään ihmeellistä nykyään sitten, kun ei enää ole isoa jäätä. Lentokenttä gone. Ja näin viimeiseen pakettiin Washingtonin kokoelmasta. Viimeinen varsinainen NHL-kokoelmapaketti. Onko viimeisiä sanoja? On. Nyt se movi tänne. Brr.
nyt tämä fanfaari on päättymässä niin sanotusti. Ei ainakaan hyvin. Kenttä pelaa plus vitonen. Mhm. Ei tässä ollut muuta. En mä jaksa toista palautumista ottaa. Joo. Siinä oli ne Washingtonin paketit. Käsittämätöntä, mutta totta. Mitkäs kaksi tästä puuttuu? Tästä puuttuu molemmat kotipaidat. Vanha tuosta ja koti tuosta. Jotenka. No, se oli aika nopeata toimintaa. Täällä on nää nyt sitten täynnä. Molemmat. Lasketaan ihan nopeasti näille yhteishinnat. Siis miten tää maksoi yhteensä 4,5 tonnia, tässä missä mä olin ostanut noin kaksi korttia, eikä ne olisi ollut edes niin kalliit. Täällähän on toi logo 1,150 tonnia. Ja sitten tää toinen maksoi vaan 3200, eli 1200 vähemmän. No, noista voi laskea niinku yhteen, että sanotaan nyt 4 tonnia kummastakin näistä. Elikkä about 4 tonnia on se myös se yksi kultapaketti, mikä niistä sitten saa. Mut että näin. Mennään viimeiseen 2 pakettiin. Koko Elma-sarjassa. Mä nyt teen semmosen poikkeuksen. Tänne toiseksi viimeisen paketin kanssa. Että mä painan sitä X:ää ja ohitan sen animaation. Mun on pakko kokeilla se viimeinen mahdollinen keino. Paketti numero 253. Ei onnistunut. Steve Perhanan Downi. Ja Kaaro Söderberg. Yksi on siis vielä jäljellä. Ohojakka. Näin. Se on päätetty. Se on päättynyt. Kohta mä painan sitä X:ää ja voidaan julistaa. NHL 16 kokoelmakatsaukset tällä kanavalla päättyneeksi. Vihdoin ja viimein. Otetaan sen kunniaksi vielä yksi hörppy täältä. Hirveetä paskaa tuli. Tämä paita. Tämä kaikkien aikojen paita. Oli viimeinen, mitä näistä paketeista saatiin. Otan tuonkin vielä. New York Rangersin talviklassikko paita. 2012. Philadelphia vastaan. Käytin itse tätä koko viime vuoden. Anti mennä. Ja näin, otetaan lopullista yhteenvetoa. Tossa on hyvin vähän niitä pelaajia, mitä on niinku tradeableina sieltä, mutta sanotaan, että 600 yhteensä. Ja tämmösiltä nää näyttää, siis ihan vaan muuten vaan, siis täältä tulee joku Arizonakin, joku 28-30. Siinä se menee se, kaikissa on lukee, että valmis. Se siitä sitten. Kohti Vaagre-tiimin bildaamista sitten. Näkemiin täältä ja kiitos kaikille, jotka seurasi tämän kokoelmasarjan. Ihan vaikka sieltä alusta astikin tai sitten muuten vaan. Paketit oli mun mielestä, niiden taso oli huonompi kuin viime vuonna. Koska sitä ultimaalista yhtä pelaajaa ei tullut sieltä. 90 rajaa ei puhkottu. Tietysti se voi näiden kolmen äijän kohdalla tietysti ylittyy vielä tässä. Aikkel 60 tonnia, staali vähän putosi. Nashi oli se, siis Nashi lukuun ottamatta, niin minkään muun kortin LPS, eli viimeinen myynti, ei ollut edes 40 tonnia. 30 oli silloin, kun sain, niin Aikkel ja sitten joku, en nyt muista tarkalleen mitä kaikki se oli, joku Tortoni varmaan. Mut muuten, niin Nashi jäi ihan ylivoimaiseksi yksilöksi tässä koko sarjassa. Ja se nyt on vaan tossa muotissa. Mutta mä muistan, että Nashi on tällä hetkellä 16 maalin päässä 400 maalista. Ja vaan jonkun päässä 900 pelatusta ottelusta. Jotenka ainakin merkkipaaluja on Nashilt kyllä oletettavissa. Että kyllä se siitä mun mielestä taitaa itse asiassa noustakin. Tiedä sitten millä tasolla se on tällä hetkellä, kun tää video tulee ulos.
tätä ei sivuuteta niin kuin jotain perhanan torttoneita tai varlaamoveja. Ja Aikkelistakin vuoden ruukkikortti oletettavissa. Näkemiin siis tätä kokoelmaosastolta. Mä sain vaan 3 movia, jotkut sai enemmänkin. Kuulemma joku sai joku yli 10 näistä paketista. En mä tiedä sitten. Nashi oli kyllä ihan kelvollinen suoritus. Huhhuh sentään. Pitkä oli matka.